mahdollisesti päivälehdessäkin me nähtiin, että tämmöinen on julistettu, tämmöinen kilpailu. Sanottiin Villelle, että hei, että me voitaisiin lähteä tekemään tota. Ja Ville sanoi, että no mikä siinä, että tilataan se ohjelma. Eero Saarinen tuli vähän myöhästyneenä siihen kokoukseen, jossa ne oli jo niin kuin raakannut sieltä suuren määrän ehdotuksia. Ja sitten Eero sanoi, että no hän katsoo vielä noita raakattuja ja oli nopeasti käynyt sen läpi ja otti tänne ehdotuksen ja sanoi, että ei kun tätä ei raakata. Se olisi ollut roskiksessa, ellei Eero olisi myöhästynyt ja päättänyt, että sen pitää kuitenkin katsoa, mitä ne muut on heittänyt roskiksi. Hän oli kuulemma poiminut vaan tänne.